No niin. Mulle kävi vähän ikävästi äsken, eli mä jo kerran kuvasin tämän videon teille, mutta sitten se ei ollutkaan tarkentanut sitä kuvaa, eli nyt mä joudun kuvaamaan sitten uudelleen. Eli tämän videon tarkoitus on tosiaan esitellä teille tämän ST Moritzin levittäminen ja se, että miten se toimii. Paljon on tullut pyyntöjä tämän suhteen. Tää on nyt tosiaan tätä vaahtomaista Moritzia, eli mullahan on ollut välillä käytössä myös sitä voidemaista, mutta mä tykkään enemmän tästä vaahtomaisesta. Eli oikeastaan ei suurta eroa, mutta se on lähinnä se koostumus ehkä, mikä mulla tässä niin kun miellyttää, tämä vaahtomaisuus. Ja mä käytän tätä dark-sävyä, mutta sitten tosiaan jos oot vaaleanpihipiäinen, niin kannattaa ottaa sitä vaaleampaa, onko se sitten medium vai mikä se nyt olikaan se T-boxin sivuilla, niin näin. Mutta tosiaan mä nyt yhden kerran jo tein tämän levityksen tässä. Eli mun ihosta nyt saattaa nähdäkin jo, että mä aina välillä lurkin tuolta peilistä, että näkyyhän, niin saattaa näkyäkin jo, että mä näytän aika ruskealta. Mutta mä ehdin jo vähän tätäkin kastelemaan, mutta kyllähän tämä nyt saman asian ajaa. Eli tosiaan mä sain T-boxilta myös tämmöisen levityssienen, ihan ST Moritzin samaa sarjaa. Ja tää on tosi kätevä, siis ilman tätä mä en levittäisi sitä, koska on kuitenkin väriltä niin tummaa, että siitä jää railoja käteen herkästi, ellei se pysty heti pesemään käsiä. Eli tää on tosi kätevä. Ja se levitys tapahtuu näin. Eli tätä aluksi vähän ravistellaan. Mä taas katon näkyykö. Sitten siihen laitetaan noin. Pikkasen. Ja sitten lähdetään, se näkyykö, levittämään. Näin käydään koko. Musta tulee varmaan tosi ruskea nyt, kun mä laitan tätä tuplakerrokset ja tää on vielä vähän märkäkin. Mut siis käydään tällä tavalla läpi tää iho. Sitten mä käyn ihan tän kämmen alueenkin läpi näin. Näin. Ja tosiaan mä vähän maalaan tällä. Eli ei pidä säikähtää sitä, että siitä tosiaan tulee sitä väriä. Näin. Näin. Tää ehkä vähän oli huono, kun tää oli vähän kostea tää sieni nyt. Mutta näytäs, eli tästä näkyy sitä nyt pikkasen teille. Ja kämmenestä mä tosiaan siis nää sormen välitteen ja näin poispäin. Sitten toinen käsi. Tää mun puhelinkin soi, mutta nyt saa soida. Ja siis mä otan vähän lisää tohon Sitten mä lähden taas uudelleen käymään tätä. Siis tää toista kättä lähden käymään läpi. Noin. Ja nyt tää varmaan noin. Ja käyn tätä tosiaan tälläin. Ja sit käyn vielä ton kämmenen läpi. Noin. Yes. Noin. Ja sitten vielä mä näytän noin. Sitten mä laitan sitä vähän vielä tohon rintakehään. Eli, jos mä näytän mistä. Eli näin. Ihan tälleen niin kun samalla tavalla sit käyn koko kropan läpi aina. Näin. Noin. Nyt mä en enempää kyllä Siis nythän mulla on niinku 2 kerrosta tässä nyt sitä. Et se näyttää niinku vielä tummemmalle. Varmaan ei ollut tarkoitus, mutta nyt kävi sittenhän tästä toi valo tulee. Niin näkyykö se nyt sit kunnolla? Niin näin. Mut tosiaan mä tykkään tosi paljon tästä, että mä aina inhosin ennen itse ruskettavissa siitä,
että ne kesti ensinnäkin hirveän kauan kuivua. Sitten ne haisi pahalle. Mut sit tosiaan tää on tosiaan semmonen, mikä kuivuu ihan supernopeasti. Voisi esimerkiksi nyt jo pukea niinku päälle eikä mitään ongelmaa olisi. Et mä monesti saatan laittaa vaikka aamulla tätä niinku rasvata tällä itteni ja sit lähtee niinku töihin iltapäivällä. Et tää ei millään tavalla kyllä niinku vaadi sitä hirveätä kuivumisaikaa. Ja niin, ja sitten yleensähän miehet haistaa hirveän helposti tänne, jos on laitettu itse ruskuttaa, mutta Saku esimerkiksi ikinä huomaa, tai ei ole tähän mennessä huomannut, voi olla, että nyt alkaa huomaa, mutta ei ole tosiaan edes kommentoinut, että haisisi itse ruskattavaa tai mitä, että on niin kätsä. Kasvoihin mä käytän tätä harvemmin, koska kasvoissa mulla on joissain kohdissa kuivaa ihoa ja se imasee sit helpommin niihin kohtiin kiinni. Melkein jos laittaa, niin rasvaa ensin niin kuin kasvorasvalla, siitä laittaa tätä vasta, että se ei tavallaan niinku ota sitten. Niin, mutta kasvoissa mä oon käyttänyt sitten muuta itse ruskettavaa. Mutta tää on tosiaan todella hyvä tuote. Mä suosittelen kokeilemaan. Ja vaikka olisit vaaleampi hipiä, niin osta sit sitä, onko se nyt medium vai light. Että se on pikkasen vaaleampaa tästä. Että on kyllä ihan loistavaa ja ehdottomasti sitten toi levityssieni myöskin, että se kuitenkin sen verran saattaa jäädä kiinni. Tulipas musta nyt ruskea, kun mä laitoin 2 kerrosta Tuntui ihan superruskealle, mutta joo. Toivottavasti se nyt näkyy sinne kameraan kunnolla sit sillä ja tosiaan tärkeintä on se huolellinen levitys niin kuin ympäriinsä ja vähän niin kuin maalaisit ihoa. Mutta ei mulla muuta tällä erää. Ostakaa vaan rohkeasti. Mä laitan linkkiä, että mistä tuotetta saa ja näin poispäin. Et jos haluatte kokeilla, niin kannattaa. Suosittelen. Ei halua enää vaihtaa. Tämän jälkeen kyllä itse ruskattavaa. Jes, ei mulla muuta. Moi moi!